Namaste, my friends. It's Aivo here again. Ja kai täällä svenska också. Men, if you speak huljas, then you can speak with me. Just call 050-372-749. Mutta muista, minä en mielelläni vastaa tuntemattomiin numeroihin. Minulle voi myös kirjoittaa aivomattila1 miukumauku@gmail.com. Luottavaisin mielin voitte lähestyä minua, sillä minä asun täällä yksin ja minulla on usein semmoista luppuaikaa, mutta ei missään nimessä silloin, kun tulee lemmen viemään tai salatut eläimet, niin älkää silloin soitelko. Mielelläni lukisin sähköpostiakin, jos on sellainen ihminen, joka mua kiinnostaa mua. Ihan tavalliset ihmiset ei mua kiinnosta, mutta kaikki hullut, mielenterveysongelmaiset ja muut, hei hulinti. Heidän kanssaan on luonteva olla yhteydessä, kun olen samanlainen itsekin. Joo, vaitiolovelvollisuus on minussa sisään kasvaneena, kun yli 20 vuotta olin hoitajana. Ja se onkin sellainen, jota ei kaikki ymmärräkään, että kun työsuhde päättyy ja pääsee eläkkeelle, niin vaitiolovelvollisuus potilaita kohtaan säilyy lopun elämää. Lisäksi minulla olisi paljon materiaalia hoitajista, mutta he tietysti pelolla vavisten odottavat, että julkaisen jotain miesteni iltakuvia mökiltä. Minä järjestin siellä aina miesteni iltamia ja nakusillaan siellä sitten juostiin luonnonelämässä. En minä sellaisia kuvia julkaise. Vaikkakin tuolla työpaikalla, niin erään kerran saunan illassa minä ottaa tutin valokuvan niin, että meitä oli liki kymmenkunta äijää siinä perse paljaana, rintamasuunta siis häveliästi peitossa, mutta persiä hyvin näkyvillä. Ja sitten tämä kyseinen kuva päätyi osaston kahvihuoneen oveen sisäpuolelle kuitenkin, ja siihen minä sitten laadin tekstin, että äänestä vuoden paras perse. Äänestystulokseen en ollut tyytyväinen, kun minä en sitä voittanut, ja se olisikin varmaan pitänyt rajoittaa vaan, että naiset saa äänestää, sillä onhan se nyt hyvänä aika kummallista, että ne miehet antoi sille Hannu J:lle pisteet, josta olen vieläkin katkera. Mutta siis minut voitte luottavaisin mielin kääntyä mielenterveysongelmissanne. Yhdessä nauramme vaikeuksillesi. Nauru on parasta terapiaa, juu. Minä nauran teidän ongelmillenne. Ja se on julmuuden merkki minussa.
Ottakaa selvää, mikä mies on A. Mattila. Sähköpostia siis aimomattila1@gmail.com. Kirjaimet pienellä ja yhteen siis kirjoitettuna. Ja se numero, puhelimen numero oli 0503727449. Voi hyvänä aika, mulla olisi potilaistakin hienoja, mutta siis paljon tietoja, joita en saa julkaista, eikä ole soveliasta hoitajistakaan juuri mitään kertoa. Siellä on aika paljon semmoista, josta ei selvinpäin jutella. No niin, ja tänään on siis 2. päivä helmikuuta ja lunta täällä Nokialla on satanut. Tuossa on männikkö makuuhuoneen ikkunassa ja se on niin kauniisti siinä nyt lumen peitossa. Ja pili pieni pyörii, lapset siinä hyörii, sormet sanoo so, kengän kannat koko. Juu. Minä tässä odottelen, että kello tulisi 3, kun mä lupasin tyttärelleni, että minä maksan hänen viikon ruokansa, jos osaa kerralla ostaa viikon sapuskat. Ja menen myös käymään tyttärellä kylässä, kun hän sitä on niin kovasti odottanut, kun hän on saanut asuntonsa ja kunto, että kehtaa isälle näyttää. Niin. Joo. Siinä on muuten noita tyttären piirustuksia tuossa. Katsotaan siitä nyt, sitä vielä näyttää. Siinä se on ihan pienenä se tyttö. Joo, sitten hän on piirtänyt siinä tuommoista. Ja tuommoista ja ark. Joo. Et semmoista.